No niin, hyvää viikon alkua ja nyt voi sanoa, että nyt olisi sitten joulukuun viimeistä viikkoa viedään. Eli vähän niin kuin ihmettelen, että miksi mä niin sanoin. No kun tää viikko kokonaan sitten enää 2 päivää on jouluaatto. Niin se tarkoittaa sitä, että se on joulukuun viimeistä viikkoa ja sitten se viikko joulun jälkeen, se on ihan tavallista viikkoa, silloin ei enää joulu niin kuin mitään joulua, että se on siinä sitten. Sitten tulee se uusi vuosi, mutta siitä ei sen enempää sitten, mutta niin. Joo, hyvää viikon alkua vaan tästä. Täällä taas teidän ikihannanne tonttunne täällä taas availee luukkuja ja Täällä taas ollaan teidän ilonanne ja täällä näin ja joo ja eilen oli hieno fiilis, että kyllä se joulupukki varmaan pääsee edellä liikkeelle, kun lunta on tullut, mutta nyt tänä aamuna huomasin ja sitten säätonttu sano, että ei, että nyt näyttää niin surkelta. Tää viikko plusasteita alkaa nousee jo 6 asteeseen, eli lumet saa kyytiä niin saatanasti, eli taitaa asfaltti paistaa niin, että oikein kipinät lyö, kun pukki lähtee liikkeelle, niin kyllä vetää reki niin sellaista kipinää, että oikein kipinöitä vetää, kun res on ne jalaksissa on semmoista metallia, niin kyllähän ne vetää, kun poro vetää asfaltilla, niin tulee niin kipinää, ettei mitään rajaa. Ei siitä tule yhtään mitään, että oikein reki vetää kipinää, kun pitäisi lähteä lahdena viemään, niin ei tule mitään, kun pukki lähtee liikkeelle, niin ei se oikein lähde, ja hiekalla se ei oikein lähde mihinkään. Sutii ja kivet vaan lentelee, kun se yrittää lähteä, ei oikein tule mitään. Harvittaa, kun ei tule lunta eikä pukki pääse kunnolla liikkuu oikein sulavasti lumen päällä sillä hienosti. Oikein harvittaa, kun ulos kun kattoo, niin on niin musta, että meinaako se päivä tulla ollenkaan, kun on niin pimeetä, ettei mitään rajaa. Että meinaako se päivä tulla ollenkaan. Ei tässä se ihmeempää, että se vähän harmittaa, kun jouluna pitäisi olla luntana. Kun se laulussakin sanotaan, että jos jouluna ei ole lunta, niin voiko pukki tullakaan. Pukki on vähän semmoinen vanhan liiton ihmisiä, ettei se ajele näillä saastuttavilla kulkupeleillä, jotka rämisee ja paukkuu ja saastuttaa. Niin ei pukki sellaisilla kulji. Ei. Ei se ole mitään joulua sellainen, että pukki sellaisella tulisi. Joo, ei tässä sen ihmeempää, salempahan tonkin sitten. Joo, eli se oli sitten, oltiin täällä, kalenterin täällä aika alhaalla. Se oli se 15. luukku. Sitten meillä jouduttiinkin hyppäämään tänne joululuukun ylänurkkaan. Siellä on heti 16. 16. luukku. Joo. Mikähän täältä tulee 16 luukusta. Se nyt tulis vaan täältä. Noniin. Se tuli vaan niin saatanasti, että se lähtee lattialle heti. Heti niin saatanasti lattialle, ettei mitään rajaa. Sieltä se yritti tulla, se oli niin saatanan tiukassa siellä ja tällainen hikinen tähti sieltä tuli. Onks tää nyt joulun tähti vai mikä se voisi olla, mutta semmonen sekä nyt hikisesti tuli sieltä, tuli se aika tiukassa tuolla. Täällä näin ja alkaa suklaa vähän tökkimään, kun tää on niin lämmintä suklaata, ettei jos tais jääkaapissa tai pakkasessa ollut, niin se olisi niin 5/5, mutta nyt joutuu tonttu sanoa, että 2/5. Joo.
Joo, ei tässä sen ihmeempää tästä kalenterista. Tää on tämmönen ihan ei nyt perinteinen, mutta tommonen vähän oudompi. Ja sitten taas tähän Mauri Kunnaksen kunnolliseen kalenteriin, ja se olisi se 16. Nytkö sitten laulussa sanotaan, että onko se nyt eikö se oli 15 yö, mutta se joka 16 yö. Sitten mennään tonne. Mihin mä nyt näyttelen? Missä se nyt täällä oli? Tossa. Eli tossa. Ja avataan se, mitä sieltä tuleekaan. Mitäs tuolta sitten tuleekaan? Tarkoittaako se sitä, että pitää alkaa leipoon piparia? Noita pipariukkoja. Niitä mä en ole leiponut, niitä ei tullut leivottua ollenkaan. Täytyy katsoa, että olisiko herkkuosasto leiponut noita piparukkoja ja piparakkoja. Pitää käydä täytyy tuossa kohta käydä katsomassa, olisiko ne niitä leiponut ja tollaista. Se olisi sitten oikein hyvää, niin kuin vähän kuin viimeistä viikkoa viedään ja sitten ei ole enää kuin ensi viikolla vain yksi kokonainen päivä ja sitten se tulee se teidän odottava jouluaatto. Joo. Koittakaa viikko vielä pinnistää. Kyllä sieltä päästään, niin kuin Tonttukin sanoi, että kyllä sitä päästään vielä joululomalle tässä vielä, että ei vielä kannata hirveitä stressiä ottaa siitä, että koska joululoma tulee, että kyllä se sieltä tulee aikanaan sitten. Kyllä. Joo, ei tässä sen ihmeempää. Tonttu ottaa kahvia tosta ja tai ei kun niin, menee sinne herkkuosastolle kahville, katsoa, että saisiko sieltä kahvit ja tollaista kuin tämmöstä. Ei tässä sen ihmeempää, eli näihin kuviin ja tunnelmiin Tonttu taas kiittää ja huomenna nähdään taas, eli se olisi huomiseen sitten taas. Tonttu poistuu taas omille asioilleen ja kiittää tästä päivästä taas kaikkia ja huomenna nähdään näihin tunnelmiin.